Olen 17-vuotias tyttö Leila. Asun Oulussa kahdestaan äitini kanssa. Minulla olisi isoveli, mutta hän ei ehtinyt nähdä maailmaa juuri ollenkaan. Isäni minä en ole juurikaan tuntenut. Hän kuoli minun ollessa 3-viikkoinen. Minulla on 3 parasta ystävää. Tuula, Santeri ja Miika. Tuulan olen tuntenut päiväkodista asti. Olemme aina olleet parhaita kavereita. Santeri ja Miika me tavattiin 8-luokalla. Siitä asti me ollaan hengattu aina nelistään. Me kaikki rakastetaan lautapelejä. Me pidetään melkeinpä joka viikonloppu peliyö kyllä. Tänään me kokeillaan meille kaikille uutta peliä. Muuttuvaa labyrinttiä. Istuin minun huoneen sängyllä ja odotin kavereitani. Huoneeni on meidän talon pienin huone. Siellä on vain sänky ja pieni työpöytä. Seinät on maalattu valkoisiksi. Huoneestaani näki suoraan keittiöön, jos ovi oli auki. Olin levittänyt pelin jo valmiiksi lattialle. Siinä oli minun mielestä hieno kuvitus. En malttanut odottaa. Tämä oli meidän 68. peliltä, eikä äiti ollut kotona. Ovikello soi. Juoksin ovelle ja pampautin sen auki. Kaverini olivat tulleet. Miika oli oma itsensä. Hänellä oli lököasu, joka korosti hänen mustaa rasvaista tukkaansa. Tuulalla oli hieno kukkamekko. Hänen oranssit pitkät hiuksensa kimelsivät auringossa. Hän hymyili, jolloin hymykupat näkyivät. Santeri oli kammannut hiukset taakse ja kantoi käsissään lempariaani, eli mutakakkua. Siinä oli selvä jojon jälki päällä. Santeri rakasti jojoilua yli kaiken, joten ymmärsin. Kiva kun tulitte taas, sanon iloisesti. Mä oon laittanut jo muuttuvan labyrintin valmiiksi. No mennään sitten pelaamaan, Miika sanoi ja käveli sisään. Tuula ja Santeri tulivat heti Miikan perässä. Me otettiin kakku, jonka Santeri toi, ja mentiin minun huoneeseen. Me istuttiin alas ja alettiin pelaamaan. Ha! Sä jäit sinne loukkuun, Miika huudahti vahingon iloisena minulle. Niinhän sä luulet, vastasin. Oli minun vuoroni. Katson pelilautaa ja huomasin jotain. Eikö tässä ollut smaragdi? Eikä tyhjää? Kysyin hämilläni. Palassa, joka oli kädessäni, oli ollut smaragdi. Nyt se oli kadonnut. En nähnyt sitä muissakaan paloissa. Hei, ihan oikeasti. Ei ole enää hauskaa. Luulin, että Miika oli vienyt sen. Vaikka sä haluat voittaa, niin pelataan nyt edes reilusti. En mä oo koskenutkaan koko lautaan viime kierroksen jälkeen, Miika sanoi vilpittömästi. Katsoin ympärilläni. Yritin etsiä smaragdia katseellani. Tuula katsoi keittiöön. Hänen ilmeensä oli vakava. Katsoin keittiöön. Smaragdi oli siellä, mutta ei pelilaudan palasena, vaan isona kieltävänä arvokkaana smaragdina. Smaragdista nousi mustaa, hivenen kolkon näköistä savua. Santeri ja Miika olivat myös huomanneet sen. Näettekö saman kuin minä? Tuula kysyi pelokkaalla äänellä. Kukaan ei vastannut. En myöskään minä. Yhtäkkiä Miika nousi ylös ja käveli varmoin askelin smaragdin luo. Hänen silmänsä kiilsivät, kun hän olisi voittamassa pelin. Nousin pystyyn ja harpoin huoneen poikki 4 suurella askeleella. Mitä täällä tapahtuu? Miika, älä koske siihen, huusin. Kun Miika oli ottamassa smaragdissa kiinni. Me ei tiedetä mikä se on eikä kenen se on, joten älä koske siihen, kiltti. Tarrasin Miikaa kädestä. Miika kääntyi ympäri ja katsoi minua. Miika ei sanonut mitään, hän vain tuijotti. Sillä välin Santeri ja Tuula olivat tulleet myös meidän luokse. Santeri otti Miikaa olkapäästä ja näytti huojentuneelta. Tuula näytti pelokkaalta ja tarrasi Santeria kädestä. Miika kääntyi katsomaan taas smaragdia. Hän ojensi kätensä niin, että se miltei hipoi jalokiveä. Santeri katsoi Miikaa epäilevästi ja nykäisi häntä taaksepäin. Kuulin, kuinka Miika huusi jotain Santerille. Hänen sormensa hipaisi smaragdia, enkä sen jälkeen kuullut enää mitään. Heräsin kovalta kivilattialta. Edessäni oli ainakin 8 metrin korkuinen muuri. Samoin takanani ja oikealla. Katsoin ylös muurien yläpuolelle. Siellä, missä taivaan olisi pitänyt olla, näkyi minun huoneen katto. Vasemmalle lähti pitkä käytävä. Pitkällä käytävällä näkyi taas korkea muuri. Seinät oli tehty vahvoista kivisistä
tiilimurikoista. Muorissa kasvoi pieniä kasveja ja könnyksiä. Miika, Santeri ja Tuula makasivat edessäni tajuttomina. Menin heidän luokseen. Yritin herättää ensin Tuulan. Hänen hiuksensa olivat pörrässä ja sekaisin. Tuula ei herännyt ja minä hätäännyin. Oliko paras ystäväni kuollut? Enkö näkisi häntä enää koskaan? Minun piti saada hänet hereille. Kuulin muminaa takaani. Pojat olivat heränneet. He tulivat heti Tuulan luokse. Mitä on tapahtunut ja missä me ollaan? Santeri kysyi. En tiedä, sanoin samalla, kun yritin herätellä Tuulaa. Lopultahan heräsi. Tuula näytti yhtä hämmentyneeltä, mitä minä olin. Missä me ollaan? Tuula kysyi hämmästyneenä. Mä en tiedä, Santeri sanoi. Niin kuin ei varmaan kukaan meistä. Miika näytti tajunneen jotain ja sanoi. Me ollaan labyrintissä. Muuttuvassa labyrintissä. Haha, hauska juttu. Miten me oltaisiin voitu muka päättyä muuttumaan labyrinttiin? Kysyin. Katsoin Santeria ja Tuulaa. He eivät näyttäneet ymmärtävän yhtään sen enempää kuin minäkään. Se smaragdi. Kun mä koskin sitä, me päädyttiin tänne. Ja sun huone. Sun huone näkyy katossa. Ja se smaragdi näytti ihan muuttuvan labyrintin smaragdilta. Sähän kadotin sen just ennen, kun me päädyttiin tänne. Miika selitti. Ehkä Miikan välteissä oli perää, mutta ei me voitu olla muuttuvassa labyrintissä. Me ollaan jonkun näköisessä seinien viidakossa. Tuula sanoi vitsikkäästi. Onneksi me sentään ollaan yhdessä, Santeri sanoi. Miikka toisteli koko ajan meidän olevan muuttuvassa labyrintissä ja Santeri vilkuili koko ajan käytävällä. He näyttivät todella säikähtäneen. Hei, eikö tuo seinä ollut just ainakin 10 metrin päässä? Santeri kysyi ja osoitti sormellaan pitkää käytävää. Sä sanoit noin viimeksi minuutti sitten, sanon ärsyntyneenä. Katsoin käytävälle. Tällä kertaa seinä näytti oikeasti liikkuneen ainakin 5 metriä eteenpäin. Oho, siltä oikeasti näyttää, Tuula sanoi ihmetellen. En ollut siis ainoa, joka näki sen liikkuneen Santerin lisäksi. Arvatkaas, mitä tämä tarkoittaa. Me ollaan muuttuvassa labyrintissä, sanon härnäyttäkseni Miikaa. Aivan, Leila. Täällä ei usein vieraita näykään, kuulee ääni käytävältä. Säikähdin hirveästi. En olettanut kenenkään olevan täällä, missä me nyt olemmekaan. Käytävällä oli nainen. Hänellä oli kultaiset pitkät hiukset ja siniset säihkyvät silmät. Hänellä oli violettimekko, jossa oli puhvihihat ja röyhelyä. Hän kantoi taikasauvaa, jonka päässä oli tähti ja hänellä oli korkea suippuhattu. Hän näytti aivan muuttuvan labyrintin haltijalta. Kuinka te pääsitte sisään? Nainen kysyi hennolla, kaunilla äänellään. Katson häntä epäröiden. Ennen kuin vastaan, haluaisin kysyä sinulta jotain, sanoin. Ennen kuin nainen ehti vastata, jatkoin. Kuka tai mikä sinä olet? Mistä sinä tiesit nimeni? Missä me olemme ja miksi me olemme täällä? Miten me päädymme tänne? Miten pääsemme takaisin kotiin? Nainen vaikutti rauhalliselta. Vaikka olen kysynyt niin paljon kerralla. Olisin jatkanutkin vielä, mutta hän ehti jo vastata. Minä olen hyvä haltijatar Cassandra. Nimet ovat minun erikoisalaani. Te olette muuttuvassa labyrintissä. Minä en tiedä, miten päädytte tänne, mutta voin selvittää. Enkä tiedä, miten pääsette kotiin ennen kuin tiedän, miten päädytte tänne. Niin sanottu haltija astui eteenpäin. Näytti, kun hän olisi leijunut. He eivät puhuneet mitään. Cassandra pysähtyi eteeni. Hän kohotti kätensä ja laittoi sen otsalleni. Yhtäkkiä, aivan kuin muistojen laatikko olisi avautunut, näin kaikki päivän tapahtumat siitä hetkestä. Kun aloimme pelata tätä peliä, näin meidän kaikki hauskat hetket tämän pelin parissa. Näin smaragdin keittiössä. Näin, kun Miika huusi Santerille ja hipasi smaragdia. Lopulta olin taas labyrintissä. Cassandra näytti kauhistuneelta. Mistä te saitte smaragdin? Hän kysyi aivan tyynen kuuloisena. Se vain ilmestyi keittiöön. Me emme tehneet mitään, Miikka vastasi. Cassandra näytti epäileväiseltä. Se on totta. Me ei olla tehty mitään, Tuula puolusti. Minä olin mykkä. En sanonut sanaakaan. Joka oli saanut minut hiljentymään. Ehkä tieto siitä, että olimme muuttuvassa labyrintissä. Ehkä jokin muu. Koska smaragdi ilmestyi teidän luokse,
teidän täytyy myös saada se takaisin. Jos ette saa smaragdia 48 tunnin sisällä takaisin labyrinttiin, meidän maailmamme tuhoutuu. Cassandra sanoi vieläkin aivan tyyneen kuuloisena. Huomasin hänen silmistään kuitenkin, että häntä huolestutti. Miksi just me? Miksi ei joku muu? Miten me ens voidaan päästä takaisin kotiin? Santeri kysyi erittäin huolestuneella. Teidän pitää löytää avaimet, joilla voitte avata arkun. Arkusta löydettiin jotain, jolla pääsette kotiin, Cassandra sanoi. Vaihdoimme epäilevät katseet kavereideni kanssa. Tuntui taas siltä, että pystyin puhumaan. Ja mistä meidän pitäisi löytää nuo kyseiset avaimet, kysyin. Katsoin haltijaa, tai ainakin paikkaa, jossa hän oli hetki sitten ollut. Katsoin ympärilleni. Edessäni yksi seinistä liikkui ja näin, kuinka hänen mikkonsa helma viuhotti kulman taakse. Olimme umpikujassa. Seinä, jonka vierestä haltija oli mennyt, liikkui eteenpäin. Meitä ympäröi 4 seinää. Juoksin haltijan perään, mutta en ehtinyt ennen kuin seinä sulkeutui uudestaan. Yritin hakata seinää ja huutaa haltijaa avaamaan sen. Meidän pitää päästä hänen peräänsä, Santeri sanoi. Niin pitää, mutta miten? Meidän pitää saada selville, missä avaimet ovat, Miikka sanoi. Tuulo vastasi vielä pojalle jotain, mutta en enää kuunnellut. Yritin katsoa muurin yli, vaikka tiesin, että en yltäisi. Juoksin viereiselle seinälle ja yritin käydä kaikki seinän kivet läpi yksitellen sinne saakka, mihin ylsin. Työnsin kaikkia hieman eteenpäin. Mitään ei tapahtunut. Tuulo oli tullut auttamaan, mutta mitään ei siltikään tapahtunut. Pojat yrittivät keksiä jotain järkevämpää, mutta tuloksetta hekin. Loppujen ja lopuksi kukaan ei enää jaksanut. Kukaan ei keksinyt mitään ja päät alkoivat lyödä tyhjää. Labyrintissä ei ollut valoja ja näköjään minun huoneessani oli pimeää. Siellä tuskin näki omat kätensä. Olin aivan rättiväsynyt päivän tapahtumista. Kaikki muutkin varmasti olivat. Ei tästä tule mitään. Minua ainakin väsyttää ja aion käydä pian nukkumaan, sanoin väsyneenä. En välittänyt enää mitä muut tekivät tai puhuivat. Käännyin poispäin muista ja kävin yhden seinän vieren makaamaan. Yritin saada unta, mutta se oli mahdotonta. Olin kovalla lattialla muuttuvassa labyrintissä. Minulla oli kylmä ja minulla ärsytti. Katsoin rannekelloani. Se oli rikki. Emme tietäisi, milloin aika oli lopussa tai kuinka kiirettä meidän pitäisi pitää. Tuhadin ärtymyksestä. Nyt minua ärsytti vain enemmän ja enemmän. Ehkä me joskus vielä pääsisimme pois täältä. Ehkä emme. Lopulta myös muut kävivät nukkumaan. Yöllä heräsin ainakin 3 kertaa kylmyyteen ja kovaan lattiaan. En saanut muutenkaan nukuttua kunnolla. Aamulla heräsin siihen, kun joku laittoi huoneeseeni valot päälle. Se oli äitini. Tajusin, että hän ei tiennyt meidän olevan labyrintissä. Minä hätäännyin. Yritin antaa äidilleni jonkinnäköisiä merkkejä, mutta tiesinhän minä jo, että hän ei nähnyt. Äiti kävi sänkyni vieren istumaan. Hänen suunsa liikkui, joten hän varmaankin puhui jotain. Mutta kenelle? Hetken kuluttua hän käveli pois huoneestani onnellisen näköisenä. Miten hän oli niin onnellinen? Oliko se hyvä asia, että en ollut kotona, vaan ehkä jopa vaarassa? Miksei hän ihmetellyt yhtään poissaoloani? Tuulo oli herännyt myös valoon. Hän katsoi ylös huoneeseeni. Tuulo näytti väsyneeltä, mutta tarkkaavaiselta. Näetkö tuon? Tuulo kysyi äkkiä. Joku liikahti sun huoneessa. Katsoin ylös huoneeseeni. Siellä tosiaan oli joku tai jokin. Kuka tai mikä toi on? Kysyin hämilläni. Äiti oli lähtenyt huoneestani eikä kotona ollut ketään muuta. Santeri ja Miika olivat heränneet ääniimme ja katsoivat hekin ylös. Nyt se nousee ylös, Santeri huudahti jännittyneenä. Olio nousi ylös, nyt me näimme sen kokonaan. Sehän on, Miika äänkytti. Se oli minä, minun kaksoisolentoni. Mutta eihän se voi olla. Sähän oot siinä, meidän vieressä. Tuulo sanoi järkyttyneenä. Tämän takia äiti ei ollut yhtään huolissaan, sanoin enimmäkseen Tuulalle. Se johtuu varmaan labyrintistä, jotta kukaan ei ihmittelisi, Miikka sanoi. Onkohan noita enemmänkin? Niin kuin meidän muiden kaksoisolennot, Tuulo kysyi. Viekö ne meidän elämät? En tiedä, mutta meillä ei ole paljon aikaa.
joten meidän pitäisi varmaankin mennä ja yrittää päästä pois, ehdotin. Totta, meidän pitäisi mennä heti, Miikka jatkoi. Seinät olivat taas liikkuneet. Nyt eteenpäin lähti kaksi eri käytävää. Meidän piti päättää, kumpaan lähdemme. Minä en tiennyt yhtään, kumpaan pitäisi mennä. Musta meidän pitäisi mennä oikealle, Santeri sanoi päättäväisenä. Eihän, vaan vasemmalle, sanoin ihmetellen itsekin miksi. Minä en välittänyt, kumpaan menisimme, koska kummastakaan ne varmastikaan pääsisi perille. Joku esti minua kuitenkin ottamassa sanojani takaisin. Mulla ei ole väliä, kumpaan me mennään, joten te päätätte, Tuula sanoi. Mun mielestä meidän pitäisi mennä oikealle, Miika sanoi aivan vuoren varmana. Sitten me mennään sinne, Santeri sanoi ja mulkoili minua. Santeri, Tuula ja Miika lähtivät kävelemään käytävälle. Minua mietitytti. Entä jos vasemmalle käytävälle meno olisikin ollut parempi vaihtoehto? Entä jos sitten olisimme päässeet suoraan avaimille? Entä jos oikealla on jokin vaara? Ajatukseni tyssäsivät, kun oikealla lähtevä käytävä alkoi liikkua. Vai onko se minä? Alani oleva palo liikkui. Se nopeutti vauhtiaan koko ajan. Jalkani olivat jossain muualla. En pystynyt liikkumaan. Olin kangistunut kauhusta. Minä yritin irroittaa itseni, mutta jalkani eivät liikkuneet. Tuula kääntyi ympäri. Hän lähti juoksemaan minun kohti. Juokse, Leila, juokse! Tuula huusi. Seinä oli liikkunut jo niin, että sitä mahtoisi juuri ja juuri kaksi ihmistä vierekkäin. Santeri ja Miika olivat myös huomanneet minut. Leila, juokse! Kaikki huusivat yhteen ääneen. Seinässä oli enää puolentoista ihmisen mentävä aukko. Sain vihdoin itseni liikkeelle. Juoksin niin kovaa, mitä jalostani lähti. Luikahdin aukosta, josta mahduin juuri ja juuri kylki edellä. Ja olin toisella puolella. Meidän pitää liikkua yhdessä, sanon hengästyneenä. En hengästynyt niinkään juoksemisesta, vaan jännityksestä. No niin pitää. Miksi sä edes jäit sinne toiselle puolelle? Miika kysyi syyttävällä äänensävyllä. En vastannut. Kävelimme eteenpäin hiljaisuuden vallitessa. Käytävä haarautui vähän väliä. Käännyimme joka kerta oikealle. Kukaan ei puhunut eikä pukahtanut. Ei kuulunut muita ääniä kuin jalkojen näskeliä. Lopulta Tuula rikkoi hiljaisuuden. Eikö ole vähän outoa, etteivät seinät ole hetken liikkuneet ollenkaan? Se oli vähän kummallista, kun tulimme tänne. Seinät liikkuivat ja ne olivat liikkuneet myös yöllä. Miksiköhän ne eivät nyt liikkuneet ollenkaan? Sekin oli kummallista, ettei meidän eteen ollut tullut lainkaan seiniä. Käytävä oli vain jatkunut eteenpäin. On se ehkä vähän outoa, mutta onko teillä yhtään nälkä? Miika kysyi. Koska minulla on. Miika ei näköjään mietittänyt seinät, vaan ruoka. En ollut tätä ennen ajatellut asiaa. Minulla todella oli nälkä. Vatsani kurni, kuin vain ajattelinkin ruokaa. Muutkin näyttivät todella nälkäisiltä. Kumpa saisin nyt edes vettä ja leipää, niin olisin tyytyväinen. Santeri sanoi huuliaan lipoen. Kurkkuani kuivasi. Olisin ollut hyvin kiitollinen, jos meillä olisi ollut mukana vettä ja vähän ruokaa. Käännyimme taas oikealle. Olin omissa ajatuksissani. En huomannut yhtään maassa olevaa esinettä, ennen kuin makasin jo maassa. Olin kompastunut siihen. Katson jalkoihini. Se oli jokin kiiltävä kultainen esine. Nousin pystyyn. Minun ei ollut sattunut. Miikka otti esineen kätensä ja katsoi sitä. Sehän on vanha lamppu. Vähän niin kuin sitä Aladdin elokuvasta. Miikka kertoi. Tulin lähemmäs katsomaan ja otin sen Miikalta. Yhtäkkiä lampun nokasta alkoi kohoamaan savua korkealla ilmaan. Lampu putosi kädestäni. Savu muodosti ihmisen muotoisen henkilöolennon. Se nosteli käsiään ja venytteli. Mikä tuo on? Tuula kysyi pelästyneenä ja tarrasi minua käsistä. Katsomme, kuinka hahmo selkeni entiseltään. Hahmo ei huomannut meitä alkuun. Kuka sinä olet? Tuula kysyi värisevällä äänellä hahmolta. Hahmo kääntyi meitä kohti. Hän tarkkaili meitä hetken ja sanoi. Riippuu, kuka kysyy. Hahmo oli ainakin 3 kertaa meidän pituinen. Se oli hieman läpikuultava. Me olemme tuolta ylhäältä, sanoin hieman arrastellen ja asetin huoneeseeni. Kuka sinä olet? Minä olen lampun henki. Saatte toivoa 3 toivomusta, niin minä toteutan ne. Toivet eivät kuitenkaan saa olla lisätoiveita, henkin herättämistä tai kuolemia, henki sanoi, kuin tekisi tätä joka päivä. Mä toivon ainakin meille paljon hyvää ruokaa ja juomaa. Miika huudahti yhtäkkiä. Katson häntä tuimasti.
Teillä on vielä kaksi toivomusta, Henki sanoi. Etemme ilmestyi pitkä pöytä täynnä herkullisen näköisiä ruokia ja juomia. Vesi herahti kielellä. En voinut vastustaa kiusasta ja nappasin heti yhden kanankoiven suuhuni. Se maistui maukkaalta. Yritin ajatella järkevästi ja miettiä tarkkaan, mitä toivoa. Ja siihen tarvitsin energiaa. Ei toivota mitään, mitä me oikeasti tarvita, kuiskasin kavereilleni. Mietitään ensin tarkasti, mitä me halutaan. He nyökyttivät hyväksyvän oloisina. Käännyin Henkeen päin. Kuljettu siinä meidän mukana, jos lähtemme kävelemään eteenpäin, kysyn Hengeltä. Kyllä, se on minun työni, Henki vastasi. Otimme ruokaa ja juomaan mukaan niin paljon, kuin jaksoimme kantaa ja lähdimme eteenpäin. Minä sen kantaa Hengen lamppua, jolloin Henki tuli mukanamme. Kävelimme monia kilometrejä ennen, kuin tajusin jotain, mikä olisi pitänyt tajuta heti Hengen ilmestyttyä. Meidän pitää kysyä avaimesta ja arkusta, kuiskasin kavereilleni. Totta! Miten me ei heti tajuttu, Santeri huudahti. Pysähdyimme. Miika kääntyi katsomaan Henkeä ja pyysi toisen toiveen. Toivon, että näytät meille, missä ovat avaimet arkkuun, josta löydämme tien ihmisten maailmaan. Henki heilautti kättään, jolloin avaimet ilmestyivät siihen. Olin ällistynyt. Olikin ne olleet koko ajan lähellämme? Emmekö olleet huomanneet mitään? Mistä sait nuo? Miksi et kertonut mitään? Tuolla kysyi suuttuneena. Teillä on enää yksi toive, Henki sanoi ja heilautti kättään uudestaan. Avaimet katosivat. Ne olivat hävenneet jonnekin muualle, koska niitä ei näkynyt missään. Mitä? Anna ne avaimet tänne! Santeri sanoi hätäpäissään. Hän ei miettinyt yhtään sanojaan ja toivoi vahingossa meidän viimeiseenkin toivomuksen. Henki heilautti kättään ja avaimet ilmestyivät Santerin käteen. Henki katosi jälkeen jättämättä takaisin lampuunsa. Santeri! Sinne meni sitten meidän viimeinenkin toive, Miika huusi raivoissaan. Mutta emme tahallaan, se oli vahinko, Santeri sanoi häpeissään. Katsoin Santeri vihaisesti ja lysähdin maahan. Nyt me ei ainakaan päästä kotiin, jos me edes tiedetä, missä se arkku on, sanoin surullisena. Tuula istahti vierään istumaan. Kyllä me vielä pois päästään, hän sanoi varmaan uskomatta omiin sanoihinsa. Kattokaa, huusin kavereilleni. Santeri oli vieläkin surullinen ja Miika raivoissaan, mutta he katsoivat. Ylhäällä näkyi liikettä. Siellä oli minun kaksoisolentoni. Hänen mukanaan oli joku toinenkin ja jotkut toisetkin. Voi ei, älä vaan sano, Tuula sanoi. Siellä on nyt mekin, Santeri sanoi järkyttyneenä. Meidän kaksoisolennot. Mitä ne tekee? Miika kysyi. Ne istuivat meidän ympärillä. Miikan kaksoisolento nosti ohjelapun ja alkoi lukemaan. Ne aikoo pelata. Ja se tarkoittaa, että nämä palat liikkuu, huomautin. Ollaanhan me palalla, joka ei liiku vai? Tuula kysyi järkevänä. Koska jos me ollaan liikkuvalla palalla, me liikutaan. Ryömin palan reunaan ja katsoin sitä. Päättelin, ettei se liiku. Nyt ne alkaa pelaamaan, Tuula sanoi. Toinen Santeri otti ylimääräisen palan ja työnsi sitä meitä kohti. Vierenen rivistö liikkui ja eteemme ilmestyi uusi käytävä. Käytävän toisella puolella oli punainen uhkaavan näköinen pelinappula. Ylhäältä työntyi käsi läpi läpinäkyvän katon. Se otti napulasta kiinni ja liikutti. Juoskaa, Miika huusi. Nappasin Santerin pudottaman avaimen maasta ja lähdin juoksuun. Juoksimme niin kovaa kuin pystyimme. Eteen oli ilmestynyt myös uusi käytävä. Juoksimme käytävälle ja käännymme juuri sopivasti kulmasta. Lähätin kuin mikäkin koira. Nappula kiisi ohitsemme. Seuraavaksi oli toisen Miikan vuoro. Hän otti ylimääräisen palan ja suoraan eteemme ilmestyi uusi käytävä. Kulman takaa pilkisti jotain kultaista. Lähdin kävelemään sitä kohti. Odota, Leila. Muista, että nappulat liikkuvat ja yksi niistä on viereisellä käytävällä, Tuula sanoi. En kuunnellut. Kävelin suoraan kohti kimallusta. Käännyin kulman taakse. Suuni loksahti auki ihmetyksestä. Kaverini juoksivat käytävän läpi luokseni. Heidän ilmet olivat hämmästyksen ja riemun sekaisia. Siinähän on kultaa ja koroja vaikka muille jakaa. Miika uusi ja juoksi kasaan. Ja mikä parasta, siinä on kotiin pääsymme avain. Tai no kirjaimellisesti arkku, Tuula sanoi haltioissaan.
Edessäni oli suuri avoin tila, joka oli täynnä kultakolikoita ja koruja. Kasan päällimmäisenä oli kun olikin etsimämme arkku. Au, au, au! Miika huusi juoksi takaisin. Nuo kolikot polttavat, eli me ei päästäkään tästä ihan niin helpolla, Santeri sanoi. Mä oon lukenut monia kirjoja, ja tämmöisiä kohtauksia on ollut niissä monissa. Meidän pitää vaan löytää jotain pitkää, Tuula kertoi onneksemme. Mulla on taskussa mun jojo, riittääkö se, Santeri sanoi. Se on oikein hyvä, Tuula sanoi. Nyt sun pitää vaan saada toi arkku alas. Santeri otti jojon taskustaan ja heitti. Se syi arkkuun ja lensi kasan toiselle puoleen. Juoksin sen luokse ja toin sen kasan eteen. Ottihan joku sen avaimen mukaan, Miika sanoi ja katsoi Santeria. Mä otin, ei hätää, sanoi. Otin arkun käteeni, se ei polttanut. Työnsin avaimen arkkuun ja käänsin. Se oli sopiva. Arkku aukesi naksahtain. Se on kaunis, Tuula henkäisi. Sisällä oli pyörivä pieni portaali. Jos mä nyt kosken siihen, me uskottavasti päädytään mun huoneeseen, sanoin. No mennään heti, Santeri sanoi innostuneena. Te läpäisitte kokeen, kuului Cassandran ääni takamme. Olen niin ylpeä teistä. Käännyn ympäri kohti Cassandraa. Mitä? Eikö me oltukaan hengenvaarassa? Oliko tämä suunniteltua koko ajan? Kysyin. Tietenkin oli. Kaikille ensikertalaisille tehdään tämä täysin sama testi, hän selitti. En kerennyt sanoa mitään, kun Cassandra jo heilautti taikasauvansa. Olimme taas kotona. Olimme turvallisesti normaalin pelin ääressä ja Smaragdi oli taas pelilaudalla. Katsokaa, Smaragdi on taas tässä, sanoin. Ystävät katsoivat minua erittäin oudosti. Sehän on ollut siinä koko ajan. Onko sulla kaikki hyvin? Santeri sanoi. On. On muuten sun vuoro, jos et huomannut, Miika sanoi. Mitä? Ettekö te muista mitään? Kysyin aivan hämilläni. Olin kuin ainoa, joka muisti tapahtuneesta. Miten kaverinit eivät muistaneet mitään? Siis mistä? Tuula kysyi. En enää vastannut. Oli ehkä vain parempi jättää kertomatta. Entä, jos olisivat vaihtuneet kaksoisolentoihin?